Let's get it! Skip it! It's Allison! Semuanya pop pak Cody! Panna Cody! Se muu kanavi, miten teillä menee? Oikein pitkästä aikaa taas. Mä aina heitän tää samat alkupuheet joka ikisessä videossa, vaikka niitä tuleekin harvoin. Mut anyway, kuunnelkaa, mulla on oikeesti paljon asiaa. Mut kuten näette tossa videon ihan alussa, niin kohta tulee Volt Drop Party videopätki, miten homma meni. Ja tota, jos joku ei tiedä, missä homma meni, oli se, että jos mä nähnyt niin paljon näitä somettajia, jotka laittaa niitä Volt-koodinsa, tiedätkö, niihin. Ja sit vaan safkaa ilmasta rahaa teidän kustannuksella. Käyttäkää mun koodi XTLSD kahdella teidän lopussa, koska joku kunkari on ottanut XTLSD-koodin. Kaikki, jotka käytti, kiitos sen ansiosta. Tää juttu on nyt mahdollista, mitä mä jotain tehdä. Ja jos haluatte tehdä nää isommin ja vielä paremmin, niin sit käyttäkää tota koodia XTLSD, niin sit tulee part 2 jatko-osa. Ja mennään Myyrmäkeen sillan ylhäälle ja drop party, me heitetään vaan hampurilaisia safkaa vaan jengille. Burstin ruokakaupu jää kakkoseksi tän jälkeen. Okei. Okay. Jos te tykkäätte tästä kontentista, niin oikeasti jakakaa tätä ja mut on niinku shadowbannattu kaikkialla. Ja mua ees kiinnostaa, että mä saanko panostaa tähän thumbnailiin tai mihinkään muuhun otsikoihin ja muuta. Et jos on oikeesti hyvä kontentti, niin sitten se levii teidän avulla, eikä algoritmien avulla. Thanks. Anyway, eiks niin? Kato, me tiedetään juttu. Hei, nyt aletaan tilaamaan suoraan tota noin. Tästä mun kännykän iPhone 11 Pro Flex, kyllä tiedän, mä ei se oo Pro, mä enää, mutta... Okei, mut anyway. Oikeesti täytyy tää suoraan, tää suoraan. I like that energy. I like that energy. Mä en vielä tiedä, kerros mä näytän mun Volt-saldoa täällä, mutta pitää luottaa vaan muuhun, että oikeesti mä oon tehnyt vaan yhden testitilauksen. Okei, kyllä mä sen verran voin tehdä, kato. Mä näytän sitä summaa, mutta kato, mä teen nyt tasan yhden testitilauksen tällä näin. No mun tavoite olisi ollut, tiedät sä, tilata paljon juustohampurilaisia, niin paljon kuin pystyy, mutta tässä on silleen, että sä pystyt tilaa kerrallaan vaan 5 jotain samaa hampurilaista. Joten se mitä meidän pitää tehdä, jos me tilataan Mäkistä, niin meidän pitää tilaa kaikki niitä hampurilaisia 5, niin me saadaan silleen mahdollisimman monta hampurilaista kerralla meille. Joten me tehdään nyt niin, eli mennään Burger King. Mennään tota, missä on Kaivoksella Myyrmäki? Tässä ei kun mä Kaivoksella Myyrmäki, mitä helvetissä? Mä sanas Kaivoksella! Okei! Okay. Kuunnelkaa. Pitäis mun tilaa vähän chickenia noille Mogadish? Okei, noin. Okei, aloitetaan halvimmista hampurilaisista. Kato, mä näytän teille, tästä voit tilaa oikeesti kuvissa. Kato, juustohampurilainen. Count, kato. 1, 2, 3, 4. Kato, jos mä laitan nyt 6. Eiku pystyy? Okei. Mitä hittoa? Monta tätä näitä pystyy tilaa? Okei, kato, let's go! 19, okei, pistä vaan muuhun, oh shit. Kuvaa vaan mua, kun mä teen tätä, vena. 23, 22, 24, 25, 26, katsotaan onnistuuko se. Joo, 30 onnistuu, okei. Okay. Tilataan näitä juustohampurilaisia. Nyt mennään niinku, nyt on 50 hampurilaista, se on 55 €. Ei, 100. Koko Myyrmäki on täynnä juustohampurilaisia. Okei, milloin me lopetetaan? Olisiko 200? Ei, 180. Tää 164 ihan hyvä määrä mun mielestä. Kyllä sillä saa ruokittu suurin osa Myyrmäkeläisiä. Ruo, tässä ei mitään järkeä oikeesti. Mut sen takia tää on hauskaa, tiedätkö? Kissa tekee. Katso siitä. Se on se. Ei oo vielä. Katsotaan, vedäks tää läpi. 160. Veni, miksi se ei meni? 165 hampurilaisia. Se on siinä! Mäkin työntekijä, nyt te joudutte tehdä vähän ylitöitä, sorry, mutta teette samalla palkalla nyt mulle 165 hampurilaista. A human being has seen your order. Okei, joku nyt näki tämän tilauksen, varmaan luulen, että mä trollaan, mutta bro, jos mä trollaan, mä käyttän mun rahaa tähän 30 minuuttia arviolta. Mitä mieltä sä oot, pystyks 30 minuuttia? Mä en tiedä, tää kuulostaa näin. Joo, kattokaa, että aika meni nyt enemmän, se on 50 minuuttia, ne laittoit, että se on hyväksynyt mun, mutta sä sanoit, että siinä menee enemmän aikaa. Mut joo, tää onnistuu, että kohta tähän myymään asemalle, Hei, mä olen nyt täällä Myyrmäen asemassa, mulla on täällä sillan päällä, kuten näette täällä ylhäällä. Ja mä otan heittää täältä, mutta jos täkätään tähän kaikki 100 miljoonaa juustohampurista täällä. Mihin vartijat katossa? Se oli vartijat. No on tossa. Katsotaan, mennä tossa sisälle. Okei, okay, joo. Hyvä, ne lähti sinne sisälle, koska kohta ne ei tiedä, mitä täällä tapahtuu. Joo, kuuntele. Poliisikin tuli tsekkaa, mikä meini. Joku on mennyt kertoa, mitä täällä tehdään, mutta näki, että kello on jo 6, eikä mitään, ne lähti pois. Mutta ei tiedä, että Volt-kuski on myöhäistä, se on tulos tänne. We munching, man. How many bags? Almost 4 bags or 5 bags. 5 bags. Ei tää paina mitään. God damn. Tää paina. Tää. Oh. Oi. Another one baggy. Yo. Yes, thanks very much. Thank you, man. Yo! Mitä? Tää on aika paljon.
Jää, meillä on, me pystytään perustamaan oma mäkki näillä hampurilaisilla. Kela! Tehdään semmonen pop-up mäkki tonne noin. Mitä? Pop-up shop. Auton sisät, jää auton sisälle. Kuunnakaa, nää kaikki on ilmaiseks. Kiitos teidän tiessä. Kattokaa, jos voi tehdä jotain tällaista siistiä juttu Voltilla, niin miksei tekis? Ottakaa mallia muut somettajat. Joo, no ekat, että tulee ottaa mun ruoan. No känniläiset on ekat. Mä oon yhtä paljon kuin minä täällä. Ei, kato, mulla on kolme. Se oikeesti nää painaa paljon tässä. Tää tuntuu, että kuin viis ketsu. Tää on treeni, vaan sitä on. Ai, vittu. Joo, joo, joo. Pistää kaikki hampaa nyt kasaan tähän. Ai mitä sä oot? Mitä? Kelasit, ne antaa, ne heitetään tästä alas. Okei. 1, 2, 3, 4, 5. Nyt kun sä laskenut, okei? Ah, shit, nah, me vaivut ei pysty tällaiseen. Ilmasta hamppari! Ilmasta hamppari! Älä mieltä, ei me haluta pittiä, me ei haluta pittiä vielä. Me haluta vielä pittiä. Tällaista voi tapahtua myyrmässä. Ei missään muuta. Ei missään muuta. Ei missään muuta. Täällä tulee vielä ihmisiä. Mä kaupallinen yhteistyö Mäkin kanssa. Kerrotkaa sitä. Ei oo mitään tollaista. Mäkki sponsor Slimbil. Täällä on hiton nopeeta, niin kun pommit kutsuu poltit ja muuta. Mulla on ihan hyvin tässä. Hyvin tämän aikataulussa. Mutta on kyllä. Mutta me laajennetaan. Hei, just Aatella täällä! Haluatteks te? Joo! Haluatteks te Aatella? Free ruoka, menkää alas kaikki! Ilmast ruoka! Häh? Kaikki syö, koko tiimi safka! Koko tiimi! Vela, kato tosi juoksee joku äijä, kato. No juoksee tää äijä. No meni alas, no juoksee alas. No juoksee alas, eikä halu safkaa. Tää riittää kaikille. Näytä tasku. Oi, tasku täynnä juusta. Oi. MP. Jengi safka hyvi. Mitä? Mitä sä käsit? Mitä? Kaikki syö. Mitä? Ei bro, mennä. Kuuntele äijä. Veitsi ottaa tästä ihan pari näkemiin, nähdään. Ai mä menin ihan suoraan. Hei, toi
meitä on niin paljon rahaa, että hamburgerit menee täällä. Oi, oi, jengi syö paskaksi, mitä? Joo, next time bigger, ei muuta. Muistakaa jakaa, koska YouTube-algoritmi, mä tiedän nyt, ei tuu jakaa tätä. It's up to you, alright, ei mitään. Oli kiva viihdyttää teet, Slimmillis.